ei mitään kiirettä, tulee edelleen oikean kautta Laakso. Katsoo koko ajan, oikea jalka hakee sitä suuntaa ja käännetäänkö nopeasti sinne Kämmenelle, että päästään nostamaan, mutta tuikataanko sieltä rystyltä? Kyllä! Se on Kämmen auki! Ja Sekkinen kiittää yleisöön. Laasonen on sitten selvästikin näyttää, että haluaa lähteä vetoa hakemaan. Toriseva pysyy paikallaan. Kämmen rysty ja Torisevan räpylä! Ja pistää saman tien tempoa ylemmäs, että saa Laakso johonkin muotoon. Hietaranta hakee, Kämmen rysty. Ja Laakso saa jalan sinne väliin. Hyvän vedon. Kämmen rysty ja katsotaan, että missä vaiheessa lähtee se veto. Tulee lähemmäksi. Toriseva tulee vastaan ja loistavasti, kyllä on ihme. Toriseva kyllä nyt ollaan tällä hetkellä happea porukkaa. Tulee myös oikealta puolelta ja kohta alkaa sitten veivaaminen ja vispaaminen. Kämmen rysty, oi, ai, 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 Niko Salolla siellä pallo pikkasen karkaa. Niin monessa liemessä keitelty. Hakee Kämmentä, hakee rystyä. Kämmen rysty, nyt alkaa veivaaminen. Ja jälleen Toriseva. Neljäs kerta jo. Lyhkäsee pikkasen lämmennyttä kättä sieltä housun pienukseen. Ja Virtanen hakee, Kämmen rysty. Kämmen rysty, veivataan, ai, ai, kuinka hyvä paikka. Ja Tipronen tulee keskustaan ja mielenkiintoista nähdä, mitä on tulee. Tuleeko mahdollisesti veiviäkin sieltä? Tipronen, Kämmen rysty, Kämmen ja vetää ohi jälleen. Ja jälleen Toriseva saa sinne kättä väliin. Ja tullaan sieltä oikealta puolelta Salminen. Kämmentä ja sit Sinne laittaa samaa paikkaa, minne laittaa myös Sikkinen. Ja sinne oikealle ylähyllylle.